Congress to assist the Navy. Reach out for details. Signing off. There's a cargo terminal over there that should sort you out. Joo, jostain syystä tää ei halua toimia. Tässä eventissä se ei toimi. Ensimmäisessä eventissä se toimi kyllä. Tää on niinku selkeesti juppuki. Tulee lisää tai tutka paljastamasta. Täällä on kyllä sen verran hyvin pelaajia, että mä taidan mennä tutkimaan hylkyjä.
mikä on auki. Todennäköisesti tyhjä. Ehkä on auki. Supply ships got jumped. We need combat support to get out there. Where are you going? Our work's not done here. Welcome to the AO. CDF recommends checking in with the medical staff at the rest stop before heading out. That way, we can have you covered if anything goes wrong. Mutta minulla olikin respawn-paikka täällä omassa aluksessa. Tämä on todellinen sairaala-aluksen vahvuus.
I've been getting reports that Xenothreat are hiding out on some of the wrecks. I hope you scan so you know what you're walking into. Xenothreatin Hammerhead on tulen alla. Ilmatorjuntafregatti. Tai hävittäjä vastainen fregatti siis. Okei, toi on laivaston fregatti. Ei kun ihan tykistä risteille. They deserved it. Okei. Toinen hämmärhedi. Joo, se on kiva kun laivaston risteilijä on apuna, niin ja tässä on paikattu, huollettu koko peli. Läheltä menee kiviä.
pouch. Asteroidissa kentässä taistelu on kyllä tosi kekkumasta. Toinen pelaaja meni tuolla lähelle, niin jostain syystä toi on hirveen huono tähtäys. Ouch. Raskas hävittää. Voitelik ne itrekisen jo? Ei. Valitettavasti. Se oli... Mitä? Friendly fire. Miksi? No mä en ammu Idrista enää, jos se tähtää omana. Mä menetin yhden laaserin. Niillä on kaksi Idristä. Tuolla on etusuojat ainakin vähän hieman huonona. Ketä tätä saa ampua?
Contact. Niillä on apuvoimia tullut paikalle. Raskas hävittäjä. Se spammii ohjuksia. Contact. Joku toi lukitsee aseet muun, niin kannattaa lähteä pois. Koska se ei ole kivaa, se on silloin vähän liikaa tykkejä. Torpeiden pommittaja pommittaa sitä nyt. Tuli tauko. Contact. Ottanut kyllä paljon vaurioita.
Hyvät vuorosanat. Pelaajat on vaan väsymässä. Okei. Jokin räjähti. Lukitus lähtee aina vielä pois. Mitä? No, tuo oli pelaaja. Se oli muuttunut punaiseksi. Eli se oli vahingossa ampunut jotain. Tää taas näitä tilanteita, että tämmöisessä taistelussa on helppo ampua kavereita. Muksahtaa. Ei. Hei. Vielä jaksaa. Aa, frikatti jäi jäljellä. Tullut muuten tulivoimaa. Hämmeriheadille. Pelaajakin saa ostettua ton, mutta pitäis olla aika monta kaveria. Noin, semmossa. On kyllä vähän hyviä stressitestejä tällaiselle peleille. Kyllä toi toimii selkeästi paremmin, mutta se on vielä tosi laginen toi taistelu. Tietysti siinä on ihan hirveästi tavaraa, mutta silti. Vielä on kehitettävä. Kaikki yrittää samaan aikaan päästä laskeutua.
laskeutua tänne asemalla. Hamsteri, joka pyörittää lennonjohtoa, ei jaksa kaikkia kerralla. Se näkyy, että serverin katto oli vähän nostettu, eli vähän yli 60 henkilöä. Se kaatuli aika tehokkaasti silloin, kun oli 55 vuosi sitten. Et kyllä se on niin kuin palvelin on kehittynyt myös. Hitaasti, mutta varmasti. No niin, tossa on itse asiassa. Ikkuna tonne avaruusasemaan lisää. Please proceed to assigned landing bay. No, kai sitä täytyy viimeinkin oikein keksi meille laskeutumisalusta, niin mennä sinne sitten.
Landing complete. Noin. Great. Have a pleasant stay. Supernopeet korjaajat. Hydrogen fuel is at 100.